keittiöpäällikkö Aira Kananen. Täällä Pihtiputaalla ollaan ja meno on aika moista ja ruokaa menee paljon. Ja mitkä on nyt fiilikset tässä, kun ollaan jo melkein niin kuin toiseksi viimeistä päivää menossa? Niin. No kiirethän on tosin pitänyt kyllä meillä, että on ollut vauhtia ja vilinää ja vaarallisia tilanteita keittiön puolella. Talakoväkki on tänä vuonna ollut tosi hyvin, siitä mä ollut iloinen, on nuoriakin paljon mukana, mutta ruokaa on mennyt. Meillä on ennätysmäärä syöjiä, 300, yli 300 ollut joka ruokailulla. Että loppusuora häämöttä. No mitä sinäkin täällä oot aina pitkän rupeaman nytkin viitisen päivää vai meneekö aikaa jopa varmaan valmisteluunkin aika paljon? Kyllä mä aloin valmistelemaan viikkoa ennen ihan täydellä teholla ja maanantain olin jo täällä koululla. Tiistaina olin kuormia purkamassa ja sitten keskiviikko aamusta on lähetty. Aamulla tulen 6:30 jälkeen ja eilenkin illalla 12:30 yöllä lähdettiin kotiin. Että aika pitkää päivää, mutta kai tää on sitä karnevaalihuumaa. No kuinka paljon tätä ruokaa tai kuppeja tai lautasia oikein kuluu näin tässä koko karnevaalien aikana? Tuhansia. Meillä on kertakäyttöastioilla menee meidän ruokailut, niin siihen menee kyllä useita tuhansia lautasia, mukeja menee, lusikoita menee, perunaa menee tyyliin 60 kiloa ruokailua, jos se jollekin kertoo jotakin siitä. Lihapullia meillä on varattuna 100 kiloa tuonne, että se menee tänään, koska me ollaan tänään lihapulla päivällä. No mikä sun mielestä on parasta karnevaaleilla? Miksi tuut aina tänne ja varmaan uhraat omaa kesälomaakin tähän? Joo, mä aloitin maanantaina kesälomaa. Mulla on ensimmäinen kesälomaviikko ja se on jo perinne, ollut monta vuotta. Se on tämä yhdessä tekemisen meininki, talakohenki. Täällä on aivan mahtava henki. Tämä, mun mielestä vuosivuodelta parantunut. Täällä on hauska ja hurtti huumori. Me nauretaan veetsilimissä tuolla aina. Että tämä on Pihtiputaalaista hulluutta. Hyvä, kiitoksia. Kiitos.